täällä painaa. Torinta taitaa johtaa tätäkin joukkoa. Karita Loppi, huima vauhti päällä tällä hetkellä. Huimaa vääntöä, sieltä tullaan pianokaiset painaa. On tämä motocross ja 265 tulee siinä ja hänhän on sitten totta kai. Katsotaan, kuka 265. Veetu Salminen on hyvä vauhti päällä. Veetulla numero 1 tulee tässä. Numero 1 hän on. Voi Jedi Voutilainen. Sieltä tulee Rossi Haleen elämän ensimmäistä motocross-kilpailta. Mökkii. Sieltä tullaan. On pikku mippimalliksi. No hyvä. Hei, siellä mennään. Hyvä, siellä yleisö kannustaa pianokaisia. On hienoa, että ne uskaltavat tällaisen isoon maailmanluokan kilpailuun. Euroopan mestaruudesta täällä ajetaan melkein. Siinä Karin talon myötä todella hieno. Yli kakkonen seuraa. Ja hyvin mennään siellä. Ja kaksi kierrosta, et kyllä. Karita johtaa edelleen ja Virolainen on Jonathan Heinylittää siinä taistella takana. Voi sanoa, että kohta alkaa varmaan mehut loppumaan näistä pianokaisista. Hyvin tullaan siellä, jatketaan, mennään yli numero 4. Rönjä säilytti näitä neitokaisia tässä hommassa mukana, meneepä komeesti. No nyt siellä on tulossa, taistelu numero 34, Andy Rose on siinä tulemassa. Rossi Alenin ohjaus menee todella tyylikkäästi ohi ja Rossi tulee, jaksaako sieltä, hyvin jaksaa siellä. Ja Andy Rose numero 34, todella tyylikäs ohi. Hieno ohitus siinä, niin mentiin sisäkurvia ja aukeavuutta. Reaktioihin numero 3 Joona Vuokistin, joka ajaa BV-llä. Jamaha TTR-llä, anteeksi, nelitahtinen. Alihyppyri tällä hetkellä. Karita loppuasta ja Ron Joonatan hei. Tämä kakiko ei saa millään toisistaan eroa. Aija Karita ajautuu ulos äänti. Sinne Ron Joonatan hei menee kärkeen. Ron Joonatan hei menee kärkeen. Sieltä tullaan. Andy Rose tulee siinä. Rossi Haleet, Veetu Salminen paukauttaa ohi. 5-5-5, pois, Niilo Anttila kyttää paikkaa. Tärke, last. Sinne mennään. Karita lähtee tekemään vastaiskua. Pystyykö? Veikka Kainen ottamaan. Virolaisen motokrossa päänaan. Siellä on jälleen kierroksella ohitettavia edessä. Ja nyt kaatuu, osuu siellä kierroksella ohitettavaan. Pyörät pystyyn. Kierrosta maaliin. Nyt katsotaan mikä on. Rossi lähtee ainakin komeasti sieltä vielä jatkamaan. Mutta tällä hetkellä tätä kilpailua. Jo antakaa raikoa tablodit. European Champion First Day Peter. Bonjour at all hain. Ja sieltä toinenkin. Wow. Noin! Maaliin vaan kaikki muutkin sieltä! Rossi sieltä vaan! Rossi odottelee siinä vähän. 188! Hienosti tullaan sieltä. Rossi tulee hienosti sieltä painaa. Kamera 28 kakkosena siinä. Torista Lopp. Kakkosena tällä hetkellä.